Moikka taas, tässä Roni. Tervetuloa seuraamaan Minecraft Suomen 20. jaksoa. Ja tällä kertaa seinälle pääsee... Osaatko arvata? Ei tietenkään Teemu... Ei ku, oliko se 96 Teemu? Olisiko ollut noin? Katsotaan nopee. Joo, oli. Palataan peliin. Niin kuin ehkä huomaat, että tää on vähän pienemmällä, johtuu siitä, koska mä vaihoin sitä vähän, koska chatti tuli koko ajan eteen. Sitten, jos ihmettelette, miksi mun ääni on vähän erilainen, niin mulla revittiin 2 viisarihammasta eilen, joten siinä syy teille. Ootas, katsotaas, mitäs mun piti tehdä. Niin, mun piti sanoa, että toi kiitos ehdotuksesta 911 Oblivionille, mä kerron mitä se ehdotti. Se ehdotti, että rakenna laiva, niin mä ajattelin tehdä jonkinlaisen härpäkkeen tähän näin. Katsotaan minkälainen tulee. Jotkut on sanonut, että ne haluaisi nähdä, kun mä vähän rakentelisin myös, niin näytetäänpä sitten. YKK4QC89. Tää vielä noin. Sitten laitetaan vaikka noin. Mulla ei ole mitään niinku käsitystä, minkälaista mä oon rakentamassa. Mulla vähän niinku... Tee vähän niinku fiilis pohjalta. Noin, noin, noin. Sääli, kun tästä ei pääse päälle. No, mennään sitten tuota kautta. Varmaan joku tekisi meille kysyä, että sattuko ottaa viisarihampaat pois. Kiitos, jos joku jotain oikeasti kiinnostaa, niin... Kyllä se... Ei se oikeastaan niinku todella paljon. Oikeastaan se aika sen jälkeen on aika kauheita, koska sulla on niinku... Toi... Tietenkin verta tulee jonkin verran. Missäs me ollaan tossa? Tää voisi olla niinku se keula. Laitas vielä yksi. No niin, tää on varmaan hyvä. Oho. Naps. Sitten taas jatketaan, jatketaan. Ei vitti liian iso tehdä, kun se voi näyttää vähän tyhmältä tuohon pieneen laituriin verrattuna. Mä ajattelin tehdä semmosen ohjaajamestan tähän näin. Mulla ei ole tosiaan niinku mitään käsitystä, mitä mä... Ei. Mä tois pitänytkin liikuttaa yksi tonne päin. Ei se haittaa. Ei se haittaa. Ei kun vaan hakkaamaan pois. Tässä vähän kestää pitempään kuin vetää tälleen veden alla, mutta... Eihän se mitään, ei meillä mikään kiire oo. Oli kyllä aika mielenkiintoista tuntusta, kun toi... Mikäs tuo... Miks mä menetin? Varmaan oli liian pitkä video. Niin se, kun puolinaama oli puudotettu, niin koetapa siinä sit puhuu. Ei ollut helppoa. Mä vaan, kun piti sanoa vanhemmille jotain, niin kirjoitin vaan lapulle suurimman osa. Ei kai toi creeper nyt näe mua. Tosin meillä on hyvä enchantattu jousi pyssystä varten, missä se on tossa. Sääli, että se on vedessä, eikö nyt se lähti pois. One shot. Kill. Pienellä viiveellä. Se kun tää ei osaa pysyä paikalta. No niin. Eli yhä yksi tähän. Vitsi mitä rämppäystä. Voi vitsit. No. Voi olla vähän pimeä video, pitäisi ehkä varmaan laittaa torksa se. No niin, sitten hypätäis vähän pinnalle, koska tää on vähän... No.
Oho, lisää vihollisia. Tämä nyt on oikein. Näyttää ainakin vahvasti siltä. Voisi ottaa vähän tortseja, missä ne on tossa. Miks se tän? Oho. No niin, tehdään loppuosa täällä pinnalla. Pitäisikö käyttää jotain eri väristä puuta myös? Ehkä jossain kohtia mä en nyt oikein kekkaa, et missä kohtaa. Tohon ei voi laittaa pressure plate. Näyttää kyllä toi vähän tyhmältä, jos tossa ei oo. Mutta tehdään vähän lisää. Näitä. No vaikka tän verran, eikä tää riitä. No. Sitten ne molemmat lähtee. Sitten mun pitää mennä tänne veteen hakemaan niitä. Varsinainen pakko. Kyllä tosta näin me jotenkin pääsee ylös. Voi vitsi. Mennä takas ylös. Vaaleita puuta jonkin verran, 56 kappaletta. Kävin vähän hakkaa tässä ennen. Alkaa tulee vähän aamu jo. Sääli sinänsä. Ärsyttävä tommonen bugi, että aina välillä kun tulee tähän yksin peliin, niin noin koirat ei enää ole istumassa, vaan ne yhtäkkiä hyökkää tuohon mun viereen. Moi! Ja mä oon sillä, ei, menkää muualle. En mä tarvii teitä mihinkään tällä hetkellä. En mä oon kyllä tarjonnut niitä oikeastaan kertaakaan, koska ne on niin säheltäjiä. Aika taas toi tosta poikki. Ihan turhaan tipuin tänne. Op! Noin, tästä varmaan voisi tehdä vähän korkeampaa. Pitäisikö se laittaa tolleen porrastyylisesti? No niin, se kuitenkin loppujen lopuksi kai menee. Ops! Miksi nyt on aina 11? No ehkä ne meni jotenkin yksi yhteen kuin toisen stackin kanssa. Tää voi laittaa aitaa sitten. Noinko se oli täällä? Ei, kun yksi vielä. Yksi vielä. Noin. Missä mulla on tikkaa? Tossa. Yks oikeissa merirosvalaivoissa on ollut tommonen, että tästä sitkin vetää. Oliko, niissä oli kyllä portaitakin. No tehdään me tämmönen vähän erilainen. Sitten pitäis tehdä pohja tolle. Hop, hop, hop. Vähän lisää. No niin, nyt tuli päälle stäkki sitten. No eikä se riitä ainakin. No. Toimikaamme vedessä. Sitten. Ei, ei, ei. Menikö ne molemmat rikki tästä? Taisi mennä. Ärsyttää miten toi vesi käyttäytyy täällä. Tässä pelissä. Olisiko mun mitään pienempää? No tollanen vaikka. Chicken! Noin. Sitten jatkuu. Noin, noin, noin. Noin, noin, noin. Ei. Miks mä teen tänne edes veden alla? Mä voisin olla hyvin tossa reunalla. Näin, tällä tavalla.
No, samanlainen lopputulos siitä kuitenkin on. Sääli, että tää vene ei varmaan lähde liikkeelle mitenkään. Joku modi oli, että saa jotain lentokoneita tehtyä, mutta en mä oikein usko, että tällaista saa liikkeelle. Ja jos saa, niin se on liian vaikeeta mun aivoille. Tarvis vähän lasia. No käydään hakee. Mulla ei varmaan oo lasia täällä. Laitais vähän sileä hiekkakiveä. Ei kun se on kiveä. Ei se pala. No voihan. Mitäs siinä toljotat? Ups, ei voi mitään. Käydäs vielä kattoo, onks tuo, mistä kuuluu zombin ääni. Aivan sama ei kiinnosta. Piekkaa. Piekkaa. Niin mä teen vähän kiveä tästä. Joku erottaa sanoa, että XP-tä saa helpoiten, kun sulattaa kiveä. Niin mä sit vähän sulatin. Tosiaan ei sit kyllä hirveesti saa. No mutta video alkaa mennä niin pitkäksi, että joutuu lopettaa nyt tähän näin. Seuraavassa jaksossa sitten rakennan tuon laivan loppuun. Kertokaa, jos tykkäätte siitä, että mä rakennan tällään kamerassa. Tai kameran mukana. Jos sanotaan niin, en tiedä. Mutta muistakaa tykätä, kommentoida ja tilata. Ja anteeksi pyynnät tästä mun S-kirjaimen lausumisesta, koska mulla on tosiaan leikattu viisauden hampaat. Peace out!